Tämä diasarja kuuluu hankkeeseen MAKOPO, maahanmuuttajan koulutuspolun tukeminen ammatillisessa koulutuksessa. Hankkeessa ovat mukana Tampereen, Jyväskylän, Hämeen, Haagahelian sekä Oulun ammattikorkeakoulujen ammatilliset opettajakorkeakoulut. Tämän diasarjan teema on maahanmuuttajan kotouttamisprosessi ja koulutuspolku. Opintojakso on yhden opintopisteen laajuinen. Tämän moduulin tavoitteena on, että opiskelija tuntee kotouttamislain merkityksen maahanmuuttajan yksilöllisen koulutuspolun eri vaiheissa suomalaisessa koulutusjärjestelmässä. Tämän lisäksi tavoitteena on, että opiskelija tietää alueellisen kotouttamiseen liittyvän koulutustarjonnan mahdollisuudet ja edistää maahanmuuttajien siirtymistä ammatilliseen koulutukseen. Tämä diasarja sisältää 4 teemaa. 1. Maahanmuuttajan yksilölliset kotouttamista edistävät palvelut. 2. Maahanmuuttajaopiskelijan koulutuspolut. 3. Maahanmuuttajaopiskelijan koulutuspolun tukeminen. 4. Lähteitä. Kotoutumista edistävät palvelut-osiossa esitellään ne palvelut ja toiminnot, jotka kotoutumislain mukaan tulee tarjota Suomeen pysyväisluonteisesti muuttaville henkilöille. Päävastuu vuonna 2017 kotoutumislain mukaisista kotouttamistoimenpiteistä on kunnilla ja työ- ja elinkeinotoimistoilla. Kansalaisjärjestöt, mukaan lukien maahanmuuttajajärjestöt, ovat kuitenkin myös merkittävässä asemassa viranomaisten tarjoamien palvelujen täydentäjänä sekä yhteistyökumppaneina kotoutumista tukevia palveluita suunniteltaessa ja toteutettaessa. Maahanmuuton alkuvaiheeseen panostetaan siten, että kaikille maahanmuuttajille tarjotaan perustietoa suomalaisesta yhteiskunnasta ja mahdollisuuksista saada tukea kotoutumiseen. Viranomaisten tehtävänä on neuvoa oman vastuualueensa palveluista ja tarvittaessa ohjata maahanmuuttajat muiden viranomaisten palveluihin sekä kotoutumislain mukaiseen yksilölliseen alkukartoitukseen. Maahanmuuttajien ohjaus ja neuvonta sekä palveluista tiedottaminen edellyttävät joustavia ja myös uudenlaisia työmuotoja sekä tehokasta viranomaisten välistä yhteistyötä. Peruspalveluiden saatavuus, henkilöstön osaaminen ja maahanmuuttajien palvelutarpeiden tunnistaminen ovat hyvän kotouttamistyön edellytyksiä. Palvelut on tärkeää suunnata kaikille maahanmuuttajille sen sijaan, että ne kohdennettaisiin esimerkiksi vain tietyille ryhmille. Kotoutuminen käynnistyy nopeasti, kun alkuvaiheen ohjaus- ja neuvontapalveluita on saatavilla ja ne vastaavat erilaisista kulttuuri- ja kieliryhmistä tulevien maahanmuuttajien tarpeisiin. Kotoutumislain mukaan kunnan, työ- ja elinkeinotoimiston sekä muiden viranomaisten on huolehdittava asianmukaisen ohjauksen ja neuvonnan antamisesta liittyen kotoutumista edistäviin toimenpiteisiin ja palveluihin sekä työelämään. Kotoutumislain tarkoituksena on vahvistaa hallintolain yleistä neuvontavelvollisuutta maahanmuuttajia koskevissa asioissa. Viranomaisen on toimivaltansa rajoissa annettava asiakkailleen tarpeen mukaan hallintoasian hoitamiseen liittyvää neuvontaa ja vastattava asiointia koskeviin kysymyksiin. Neuvonta on maksutonta. Jos asia ei kuulu viranomaisen toimivaltaan, sen on pyrittävä opastamaan asiakas toimivaltaiseen viranomaiseen. Kotoutumislaissa tarkoitettuja muita viranomaisia ovat esimerkiksi Maahanmuuttovirasto, Kansaneläkelaitos, työsuojeluviranomaiset ja Verohallinto. Maahanmuuttajien ohjaus ja neuvonta sekä palveluista tiedottaminen vaativat joustavia ja myös uudenlaisia työmuotoja sekä tehokasta viranomaisten välistä yhteistyötä. Peruspalveluiden saatavuus ja maahanmuuttajien palvelutarpeiden tunnistaminen voivat olla eri tasoista, asuinkunnasta ja peruspalveluissa työskentelevien osaamisesta riippuen. Palvelut saattavat olla myös suunnattuja pääosin tietyille maahanmuuttajaryhmille, kuten pakolaisille ja paluumuuttajille. Alueellisesti ja paikallisesti on luotu erilaisia malleja ohjaus- ja neuvontapalvelujen järjestämiseksi.
Kotoutumislain mukaisella alkukartoituksella tarkoitetaan toimenpidekokonaisuutta, jonka avulla arvioidaan alustavasti maahanmuuttajan työllistymis-, opiskelu- ja muut kotoutumisvalmiudet sekä kielikoulutuksen ja muiden kotoutumista edistävien palvelujen ja toimenpiteiden tarve. Alkukartoituksen aikana selvitetään maahanmuuttajan aikaisempi koulutus, työhistoria, kielitaito sekä tarvittaessa muut työllistymiseen ja kotoutumiseen vaikuttavat seikat. Tavoitteena on ohjata maahanmuuttaja joustavasti ja tarvelähtöisesti sellaisiin palveluihin ja toimenpiteisiin, jotka edistävät hänen pääsyään suomalaisen yhteiskunnan aktiiviseksi jäseneksi. Alkukartoituksen aikana pohditaan kaksikielisillä alueilla myös maahanmuuttajan kotoutumiskieltä ja sitä, sujuisiko osalliseksi pääsy lähiyhteiskuntaan nopeammin ruotsin kielellä. Maahanmuuttaja ja vastaanottava yhteiskunta hyötyvät tehokkaasta alkuvaiheen kotouttamisesta. Esimerkiksi motivaatio kielen oppimiseen ja muuhun opiskeluun on tutkimustiedon mukaan suurinta maahantulon alkuvaiheessa. Myös halu työllistyä ja löytää nopeasti oma paikka yhteiskunnan jäsenenä on vahva. Pitkittynyt odotus ja väärin kohdennetut toimenpiteet passivoivat. Nopealla tilanteen kartoittamisella ja tarvetta vastaaviin palveluihin ohjaamisella voidaan vähentää kotoutumisen edistämisen kokonaiskustannuksia. Oikea-aikaisten toimien avulla saadaan lyhennettyä maahanmuuttajan erityispalvelujen tarvetta. Kotoutumisen ja työelämään siirtymisen nopeutuminen tuo säästöjä toimeentulotukimenoihin sekä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen kustannuksiin. Samalla voidaan ehkäistä syrjäytymiskierteen syntymistä. Alkukartoituksen tarkoituksena on tehostaa kotoutumista. Se on perustiedon sekä tarvittavan ohjauksen ja neuvonnan ohella tehokas väline sujuvan kotoutumisprosessin käynnistämisessä. Alkukartoitus ja siihen liittyvä kielitaidon lähtötason arviointi antavat hyvän pohjan kotoutumissuunnitelman tekemiselle ja kotoutumiskoulutukseen hakeutumiselle. Onnistuneen alkukartoituksen avulla maahanmuuttaja voidaan ohjata nopeasti sopiviin opetusryhmiin. Alkukartoitus toimii valintakriteerinä ennen koulutusta ja tasomittarina koulutuksen alkaessa. Kotoutumislakiin pohjautuva suunnitelma on maahanmuuttajan yksilöllinen suunnitelma niistä toimenpiteistä ja palveluista, joiden tarkoituksena on tukea mahdollisuuksia hankkia riittävä suomen tai ruotsin kielen taito, sekä muita yhteiskunnassa ja työelämässä tarvittavia tietoja ja taitoja, sekä edistää hänen mahdollisuuksiaan osallistua yhdenvertaisena jäsenenä yhteiskunnan toimintaan. Kotoutumissuunnitelma voidaan laatia myös alaikäiselle ja tarvittaessa perheelle. Kotoutumiskoulutus sisältää suomen ja ruotsin kielen opetusta, työelämän ja yhteiskuntataitojen opetusta, muuta työelämään ja jatkokoulutukseen pääsyä edistävää koulutusta, osaamisen tunnistamista ja tutkinnon tunnustamista sekä ura- ja ammatinvalinnan ohjausta. Opetushallitus on kuvannut yhdessä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa uusia mahdollisia toteutusmalleja maahanmuuttajien kotoutumiskoulutukseen. Nämä koulutusmallit koskevat sekä työvoimakoulutuksena että omaehtoisena koulutuksena järjestettäviä aikuisten maahanmuuttajien kotoutumiskoulutuksia, joissa noudatetaan Opetushallituksen kotoutumiskoulutuksen opetussuunnitelman perusteita. Tälläkin hetkellä on käytössä monenlaisia vaihtoehtoja kotoutumiskoulutuksen toteutukseen liittyen. Uusien toteutusmallien tavoitteena on nopeuttaa koulutukseen pääsyä sekä polkua työelämään ja jatko-opintoihin, tukea aiemmin hankitun osaamisen täydentämistä, monipuolistaa ja tehostaa toteutustapoja sekä lisätä koulutuksen vaikuttavuutta. Uusien toteutusmallien lähtökohtana on ollut nopeuttaa työelämään ja jatko-opintoihin johtavaa polkua nivomalla moduuleita kohderyhmän mukaan, esimerkiksi ammatillisiin opintoihin, yrittäjyyteen, vapaaehtoistyöhön, verkkokautta etäopiskeluun tai muuhun omaehtoiseen opiskeluun lähiopetusjaksojen välillä. Lisäksi tavoitteena on muun muassa koulutuksen toteutustapojen monipuolistaminen.
Koulutuksen enimmäiskesto pysyy samana huomioiden edelleen kotoutujien henkilökohtaiset tarpeet. Myös kotoutumislaissa määritelty kielitaitotavoite pysyy samana, koska kotoutumislakia ei muuteta. Mukaan on otettu tiivis orientoiva moduuli niille, jotka ovat saaneet oleskeluluvan, mutta joilla ei vielä ole kuntapaikkaa, sekä niille, jotka kuntaan siirtymisen jälkeen odottavat pääsyä koulutuspalveluihin. Koulutusmoduulien sisällä voi olla monipuolisesti muuta toimintaa, esimerkiksi työpaikalla tapahtuvaa oppimista, tutustumisjaksoja, kokeiluja ja niin edelleen. Myös koulutusmoduulien välillä voi olla muuta toimintaa, esimerkiksi työkokeiluja, palkkatuettua työtä ja kolmannen sektorin palveluja. Orientoivan moduulin aikana voidaan kartoittaa tarkemmin kotoutujien osaamista ja ammattitaitoa sekä järjestää lyhytkestoista alkeiskielitaidon opetusta. Moduulin aikana voidaan myös tutustua alueen tai paikkakunnan työelämään ja opetustarjontaan tutustumisjaksojen avulla. Orientoivan moduulin yhteiskuntaorientaatio annetaan mahdollisuuksien mukaan kotoutujien äidinkielellä. Lisäksi toteutuksessa voidaan joustavasti hyödyntää paikallista tarjontaa esimerkiksi kirjasto- ja muiden kulttuuripalveluiden osalta. Orientoivan moduulin järjestämisessä ja suunnittelussa on tarkoituksenmukaista huomioida vastaanottokeskusvaiheen kartoitus, opetus ja muun toiminnan pohjalta kertyneet tiedot ja osaaminen. Uusien toteutusmallien muodostamisen kehikko on kuvattu kaaviossa. Orientoiva moduuli sekä moduuli 1 ovat perussisällöltään yhteisiä lähes kaikille kotoutumiskoulutuksen osallistujille. Sen sijaan moduulien 2-4 sisältöjä voidaan varjoida kohderyhmien ja kotoutujien henkilökohtaisten tarpeiden mukaan, tuomalla toteutukseen tarjottimelta esimerkiksi ammatillisesti suuntautuneita opintoja, työelämäjaksoja, yrittäjyysopintoja, verkko-opintoja, vapaaehtoistyötä, omaehtoisia opintoja ja niin edelleen. Tarkoitus on, että moduulien sisällä, erityisesti moduulissa 1, kotoutujat voidaan lähtötason arvioinnin mukaan edelleen jakaa peruspolun, hitaasti etenevän polun ja nopeasti etenevän polun opiskelijoihin. Lisäksi kaaviosta on nähtävillä monenlaisia vaihtoehtoja siitä, mitä esimerkiksi ammatillisesti suuntautunut kielenopetus voi moduuleissa 2-4 olla. Maahanmuuttajan yksilöllistä kotouttamista edistävien palveluiden tavoitteena on edistää kielen oppimista sekä koulutukseen ja työelämään pääsyä. Kotoutumisprosessin jälkeen tavoitteena on, että maahanmuuttaja on tavalla tai toisella aktiivisesti osa yhteiskuntaa. Maahanmuuttajien koulutuksen järjestämisen sijoittuminen Suomen koulutusjärjestelmässä kuvaavassa kaaviossa esitellään, millainen on maahanmuuttajataustaisen koulutusmahdollisuudet Suomen koulutusjärjestelmässä. Lähdetään katsomaan kaaviota alhaalta ylöspäin. Maahanmuuttajataustainen oppilas voi osallistua perusopetuksen valmistavaan opetukseen, josta käytetään nimitystä PEVA. Vapaasivistystyö tarjoaa uuden mallin, jossa maahanmuuttajataustaiselle aikuiselle tarjotaan kielikoulutusta, erityisesti luku- ja kirjoitustaidon koulutusta sekä suomen että ruotsin kielen opintoja. Tämä malli tulee käyttöön vuonna 2018. Perusopetukseen valmistavan koulutuksen tavoitteena on muun muassa opiskella sekä luku- ja kirjoitustaitoa sekä suomen kielen alkeita, saavuttaa jatko-opinnoissa tarvittava suomen kielen taito, tukea kotoutumista suomalaiseen yhteiskuntaan, kehittää opiskelu- ja yhteistyötaitoja sekä antaa opiskelijalle riittävät kielelliset valmiudet peruskoulun oppimäärän suorittamiseksi. Koulutuksen sisältö ja rakenne sisältävät eri oppiaineiden keskeisten ainesisältöjen opiskelua suomen kielellä. Aikuinen maahanmuuttajataustainen oppilas voi osallistua aikuisten peruskouluopintoihin. Aikuisperusopetuksessa opiskelevalle räätälöidään henkilökohtainen opintosuunnitelma ja opiskelijan pohjatietojen ja taitojen huomioon ottaen opinnot kestävät 1-3 vuotta. Aikuisten perusopetus sopii hyvin myös maahanmuuttajille. Ennen varsinaisia aikuisten perusopintoja opiskelija voi tarvittaessa suorittaa aikuisten perusopetuksen alkuvaiheen opinnot, jotka kestävät yhden lukuvuoden.
Aikuisten perusopetuksen alkuvaihe vastaa vuosiluokkien 1-6 taitotasoa. Alkuvaiheen opintojen laajuus on vähintään 19 kurssia. Aikuisperusopetuksen alkuvaiheeseen ei ole kielitaitotasovaatimusta maahanmuuttajille. Peruskoulun jälkeen maahanmuuttajan nuori voi hakeutua lisäopetusryhmään eli 10. luokalle. Pätevyys ammattiin ulkomailla hankitun tutkinnon perusteella. Mikäli maahanmuuttajalla on jo hankittu jokin tutkinto toisessa maassa, hänellä on mahdollisuus tunnustaa ulkomailla suoritettu tutkinto hakiessaan työtä tai opiskelupaikkaa. Tutkintojen tunnustamisella tarkoitetaan päätöstä siitä, millaisen kelpoisuuden toisessa maassa suoritettu tutkinto antaa työtä tai opiskelupaikkaa haettaessa. Tutkintojen tunnustamisesta vastaavat Suomessa eri tahot. Maahanmuuttaja-opiskelija voi hakeutua toisen asteen koulutukseen, eli VALMA- tai LUVA-koulutukseen. VALMA on tarkoitettu nuorille ja aikuisille, joiden tavoitteena on ammatillinen koulutus tai oppisopimuskoulutus. Koulutuksen tavoitteena on antaa valmiuksia ammatilliseen peruskoulutukseen hakeutumiseen ja sen suorittamiseen sekä vahvistaa opiskelijan opiskelu- ja jatko-opintovalmiuksia. Lukion valmistavan koulutuksen luvan tarkoituksena on parantaa opiskelijoiden valmiuksia hakeutua lukioon. Opinnoissa painotetaan suomen kielen taitojen ja lukio-opinnoissa tarvittavien opiskelutekniikoiden ja taitojen vahvistamista. Korkeakouluihin valmentava koulutus. Valmentavan koulutuksen tavoitteena on opiskella korkeakouluopinnoissa tarvittavaa suomen kieltä, antaa opiskelijoille tarvittavat valmiudet ammattikorkeakouluopintoja varten sekä tutustua tiettyyn koulutusalaan. Valmentava koulutus ei anna suoraa pääsyä tutkinto-opiskelijaksi, vaan opiskelijan on haettava normaalin hakumenettelyn kautta. Korkeakouluihin valmentava koulutus tarjoaa maahanmuuttajille mahdollisuuden vahvistaa suomen kielen kirjallista ja suullista taitoa, tutustua erilaisiin tekstilajeihin, kehittää kriittistä ja arvioivaa lukemista ja tiedonhakua sekä harjoitella akateemista kirjoittamista. Lisäksi eräillä korkeakouluilla on tarjolla koulutuspalveluita turvapaikkahakijoiden ja maahanmuuttajien osaamisen tunnistamiseksi ja ohjaamiseksi. Tällainen on esimerkiksi SIMHE-palvelu, eli Supporting Immigrants in Higher Education in Finland, missä keskitytään erityisesti korkeakoulutettujen maahanmuuttajien aiemmin hankitun osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen sekä korkeakouluopintoihin ohjautumista. 3. Maahanmuuttaja-opiskelijan koulutuspolun tukeminen. Saattaen vaihdettava periaatteen mukaisesti tiedon siirtäminen opettajan ja viranomaisen välillä tulisi olla sujuvaa. Sujuvuuden toteutuminen voi olla paikoitellen suuri haaste. Odotukset ja aika vaikuttavat myös koulutuspolun tukemiseen. Henkilökohtaisten paineiden lisäksi myös maahanmuuttajaperheen odotukset voivat aiheuttaa oppilaalle paineita. Myös maahanmuuttajien opinto-ohjauksen tarve verrattuna suomalaisiin oppilaisiin on usein myös moninkertainen ja tämä vie ohjausresursseja. Opiskelijan siirtyessä koulutuksesta toiseen yksityiskohtaisen informaation välittäminen tällaisessa oppilaan nivelvaiheessa on välttämätöntä ja vaatii ohjaukseen panostamista. Olennaisia kysymyksiä motivaatioon liittyen ovat muun muassa, miten motivoida opiskelija, minkälaisia kulttuurisia lähtökohtia opiskelijoilla on ja miten ne vaikuttavat motivaatioon, millainen on oppilaan tausta, onko oppilas jäämässä Suomeen. Anna oppilaan kertoa tarinansa, jos hän haluaa. Jokaisella oppilaalla tulisi olla aika ja tila kertoa oma tarinansa itselleen sopivalla tavalla. Tämä on tärkeää, koska tarinan kertomisen avulla voidaan päästä käsiksi myös oman osaamisen tunnistamiseen ja koulutustarpeisiin. Mahdollisimman joustavat opetusjärjestelyt. Näitä voidaan toteuttaa esimerkiksi henkilökohtaistavan osaamisen pohjautuvan oppimissuunnitelman mukaisesti. Tiivis asiantuntijayhteistyö on välttämätöntä opiskelijahuoltoryhmän, muiden viranomaisten ja kolmannen sektorin välillä.
Työnjako on suunniteltava hyvin ja kaikki osapuolet ovat merkittävässä roolissa koulutuspolun tukemisessa. Onnistunut kotouttaminen edellyttää yhdenvertaisuutta ja yhteistyötä. Inklusiivisuuden periaatteeseen kuuluva molemminpuolinen vastavuoroisuus toteutuu siten, että maahanmuuttajalla on samanlaiset mahdollisuudet oppimiseen ja koulutuksessa edistymiseen kuin muillakin oppilailla. Tässä näette diasarjassa käytetyt lähteet ja halutessasi voit tutustua sisältöihin tarkemmin oheisten linkkien kautta. Tämän diasarjan tekijänä on ollut Kosti Nivalainen, TAMKin ammatillisen opettajakoulutuksen lehtori. Ja äänessä on Mari Rytisalo-lehtori. Tämä diasarja on äänitetty syyskuussa 2017.